Mä menen hakee oman pihan omenoita. Mä sain iskän naisystävältä Iisalta niin parit juoksuhousut ja topin, niin mä haluan esitellä ne teille, sit kun mä oon tän kahvin tehnyt. Okei. Tämmönen toppi. Tämmöset Nikein juoksuhousut. Kiva saada vähän jotain kuvioa. Tämmöset Nike juoksuhousut. Ja H&M juoksuhousut. Tämmöset perusmustat. Oi että on tullut iloiseksi vaatteista. Onneksi mä oon säästänyt tän. Niin tän pitäis käydä suht kivuttomasti. Hassua katsoa puhelinta ilman kuoriin. Ei, mutta tää ei niinku toimi vielä vai? Eli mä oon vaihtanut tää liian aikasi. Damn it! Avautuu 27. päivä. Aa, no ei sit vielä. Eli en mä vaihdakaan mun SIM-korttiani vielä. Tässä on tän päivän asu. Eli tämmönen poolopaita. Ja tämmöset kuviohousut. Mennään kaverin vanhemmille syömään, niin mä ajattelin, että vois vähän niinku näyttää ihmiseltäkin. Kiva, kun niinku pakko puristaa kaikki finnit. Aina. Sit niistä jää tämmöset kauheat jäljet. Huomenta vaan. Täällä ollaan Kertun kanssa lenkillä ja joo, tänään olisi tarkoitus mennä kaverin kanssa katsastaa auto. Mä en kattelisi mitä kertoo tosta ohuun, mut joo. Täällä on tosi kiva ilma. Mä ehdin jo eilen kun satoi, niin ajatellaan, että nyt tää kesä on ohi, mut kyllä tänne ainakin paistaa aurinko vielä. Mä en tiedä, kuin etikettivirhe on pitää sandaaleja sukkiin, mut kun nää on vaan niin helppo laittaa jalkaa tälleen koiralenkille, niin ihan sama. Kyllä mä välillä huomaan, että kaupassa joku tuijottaa, kun mulla on sukat jalassa ja sandaalit, mut ihan sama. Nopea kysymys. Joo. MP tästä päivästä. Erittäin tylsä. Kyllä, me ollaan siis... Ensin me haettiin Salosta joku osa sun autoa. Mm-hmm. Sitten me tultiin takaisin tänne autokorjaamolle. Täällä me ollaan odotettu täällä 2 tuntia. Mm-hmm. Ja nyt kello on jo 5 ja... Ei me mihinkään katsastukseen enää ehditä. Ei. Plus mä olin vielä 3 tuntia koulussa aamusta. Eli tää on kyllä ollut niin tämmönen pelkkää odottelua päivää autossa istumista. Kyllä. Mutta nyt tän... Nyt mun luokse ja onneksi sai ilmasta kahvia. Suunta kohti Oliviaa. Joo. Mä pistän pyykit tässä välissä. Mä voin kyllä laittaa se ruudu jo päälle, tai telkkarin päälle. Ai niin. Ja laittaa kännykästä. Toi. Netti. Ai mä en tiennytkään. Taas nää pitää ottaa kaikki pois täältä. Tulossa tässä jaksossa. Kaasnääsiin. Hyvä Olivia. Hyvin meni. Mennään kylpylään. Wow. Tai pelkää, että kamera tippuu. Ei se putua. Meillä on Kirttu mukana. Ja mennään kylpylään rentoutumaan. Ja... Syömään hyvin ja nauttimaan. Täytyykö meidän ottaa joku välipysäkki tässä ennen kuin mennään sinne? Ei. Me syödään sitten siellä.
Mä jätän kyllä kameran tänne, kun mennään uimaan. Joo. Me tultiin just uimasta ja nyt me kävelytetään kerttua täällä ja oli kyllä kivaa. Me lähinnä vaan oleskeltiin Poreammeessa, mutta se oli just ihanaa, semmoista rentouttavaa. Kyllä me muutama kierros vedettiin. Niin, kyllä me vähän uitiinkin. Ja sitten seuraavaksi me vähän laittaudutaan, ei mitään ihmeellistä. Mä varmaan meikkaan ja ne ja nyppii kulmat ja sitten sen jälkeen mennään syömään jotain. Syödään itse me ihan lähtöksi. Joo, ja sitten voidaan maata hotellilla ja tehdä kasvonaamiot ja jotain semmoista. Mutta täällä on kyllä ihanat nämä maisemat, mä en kestä. Kerttu, älä syö sitä linnulta. Tänikin, tule! Tuket, tule! Pelottavaa! Kato, millä se menee. Vähän täällä tihkuttaa. Tai ainakin tossa veteen tulee pisaroja. Mä otin alkuruuaksi aurajuusto etanoita ja sit... Ei, ihan siko hyviä. Ja sit mä otin... Oho, mikä mun nenässä? Mä oon yhtyy finnei varmaan. No kuitenkin. Niin, ja sit mä otin pääruuaksi, kunnes se burgeri kelpaa. Tää kauhean valo. Onks toi toi mustikka semmonen, että se pestään pois? Kylpylästä kotiuduttu ja eipä siinä. Keittelen taas kahvia ja menen tuohon ulos juomaan aamukahvit koiran kanssa. Sitten kenkulit jalkaan. Kenkulit. Hyi ette, kuka sanoo tolleen? Minä näköjään. Kiitos, kun katsoit videoon ja mä en kuuntele tänne Harry Potterin äänikirjaa. Nähdään ensi videossa. Moro!